Reissuvideon osassa 14 ja matkamme jatkui Fäkeröön. Mitäköhän täältä mahtoi löytyä täältä satamasta? Se selviää tässä videossa, ei kun videon pariin. Ei ihan Närpiökeskustaa, mut tää on joku pikkukylä. Kun mennään siihen Puskaan, niin tän läpi täytyy ajaa. Täällä on tämmönen pinkki kirkko. Nyt on kyllä väriä. Ois jännä autos. Oikein on kaikki pinkkiä. Täällä on paljon tuulivoimaloita. 10 kilometriä sit tätä tietä mukamassa ja toi on hiekkatie. Miksi nämä puskat on niin pahimmasta päästä olevia puskia? Niinku voi yhtään olla silloin nätimmin. Mutta tää on semmonen paikka, missä on vapaaehtoismaksu. Ja kyllä siinä voi tietysti jotain maksaa, ettei sen puoleen. Täytyy katsoa tarkemmin, kun päästään perille, että mitä siellä on saatavilla. Että onko siellä joku kioski ja mitä kaikkea. Joku uimaranta se on. Voi tätä tietää. Ei me sitä ajatte enempää kuin 40. Katsotaan nyt, paraneeko tää. Täällä on vähän kaikkea. Ei vaan tiedä, että mihin menee. Kaikki asuntoautot ajaa tonne. Toi on jo toinen auto, mikä ajoi mun ohi tonne. Kai se sitten on takannut. Starjeboden Open 247. Okei, täällä ei ole kyllä mitään parkkia. Täällä on satama. Ja ilmakin selkenee. Täällähän on vaikka mitä aktiviteettia. Täällä on joku ravintola ja täytyy lukevaa puskaparkkia hommasta. Luki ohjeet paikan päällä. Katsotaan löydetäänkö me se ohjeistus jostain. Tuolla oli vähän niinku parkkipaikka. Mutta onko tääkin nyt sit? Tämäkin on parkkipaikka. Tuolla on jotain mökkejä. Ei mitään ajuu. Sitten tuollakin on parkkipaikka tossa. Tuo yksi veti rantaa vaan ihan raakasti. Misäköhän se sit vois olla? Ei täällä kyllä mitään ohjeistusta ole. PC, Seaside. Mä veikkaan, että tää voi jättää ihan mihin vaan. Täytyis käydä melkein kysymässä toiselta asuntoauto tyypiltä. Ei kyllä nyt oo. Tää on vähän tuulinen paikka. Täysin merenrannalla. Täällä on ihan tyyni tuo vesi tosta. Ihan täysin tyyni. Täällä on pikkasen huonot opasteet. Ei oo parkkipaikkamerkkiä, ei ole sitä opastetta. Mä käyn tuossa ravintolassa kysymässä, että mikä juttu. Että saako tähän jättää. Vähän niinku suoraan kysyn asiaa. Ystävällisesti, jos ne vaikka sitten ohjeistais oikeaan parkkipaikkaa, jos siltä tuntuu. Tossa on niinku leikkipuistot. Mä en tiedä, täytyisikö tänään mennä iltakävelylle vai jos tää tyynistyy tästä tai sitten huomenna aamusti, kun huomenna pitäisi olla parempi keli. Jos täällä olisi tyyntä, niin tässä olisi Tronella semmonen hemmetin hyvä kuvauspaikka. Täällä on tullut vettä, kun täällä on ihan lätäköitä. Se oli muuten tossa, mikä äsken ihmeteltiin, niin se on itsepalvelukauppa. Mä kysyin noilta sen toisen asuntoauto-omistajilta. Niillä oli jäänyt takki tänne. Mut tossa on niinku ravintola. Mä menen tosta sivusta sisään vissiin. Joo, täällä on tämmönen niinku... Täällä on A-oikeudet taitaa olla. Sitten täällä on sulkemisaika. Sitten on buffetti lounas. Sitten tuolla ruokailupuoli. Sitten tuolla ei oo mitään. Tosi mukava paikka. Täältä saa jäätelöä, saa limpparia, saa kahvia, vettä saa. Sitten täällä on tämmönen minigolf-rata. Jos on hyvä ilma ja lapsia sun muuta, niin täällä voi vähän tulla aikaa kuluttaa tähän. Onpas muuten jännä rata, kun tuolla on tommonen talo. Tosiaan tää ilma nyt sattui todella hyvällä. Täällä on niinku lähes tuuletonta tällä hetkellä. Ja henkilökunta ei puhu suomea, mutta englantia puhuu.
todella hyvin puhuu englantia. Ei ole niinku mitään ongelmaa englannin suhteen. Suomi on todella huono. Et siinä täytyy itse pärjätä se kommunikoinnin kanssa sit jollain tavalla, että ruotsiksi voi puhua varmasti. Tää on ihan kiva alue ja on muuten tosi siisti. Ei ole mitään roskia missään tai mitään. Ja nurmikko on leikattu ja venet on ihan siististi tuolla. Laiturit on ihan kunnossa. Ja tossa on toi on varmaan joku toi on varmaan joku lavatanssihässäkkä, mä luulisin. Tosta mä en tiedä. Me käydään nää läpi myöhemmin kuitenkin. Käydään vähän kävelemässä tätä aluetta. Sitä vapaaehtoismaksuhommaa, niin ne niin näki sen, mutta ne ei ymmärtänyt sitä. Ja se tarkoittaa sitä myöskin, että sitä nyt sitten ei ole täällä. Täällä on aika mukavat näköalat. Eli Närpiössä ollaan vähän niinku. Ja jos ihan oikein tarkkoja ollaan, niin tähän Nurmi-alueelle kyllä tähän uskaltaa asuntoautolla ajaa esimerkiksi tähänkin ihan niinku tähän kulmaan, jos vaan on niinku pokkaa. Mut mun mielestä toikin on vähän liian niinku avarassa nyt. Et jos sieltä nyt tuulee, niin sieltä menee lämmitykseen menee jonkun verran sit enemmän. Mutta aurinkoa me saadaan varmasti huomenna. Se on varma asia. Nyt vois sanoa, että on kyllä näköalat ikkunasta. Nostin ton radio tohon alas. Täällä on joku iso ongelma toi GPSn kanssa nyt. Se ei niinku saa signaalia kyllä ollenkaan. Tossa sipulia nyt laitellaan, että saadaan vähän safkattua. Siinä naapuriautossa saksalaismies käveli siellä viinapullo kädessä. Viinipullo kädessä, ei viina. Ja sit toi liha, kaikki lihat tehdään. Sit varmaan perunat tehdään. Mut kun meidän täytyisi saada jotenkin ne virutettua sillä lailla, että vesi ei menisi tänne. Ruoanteko edistyy. Tossa on liian vähän voita. Kello on puoli yö. Siellä alkoi oikein kunnolla tuulee. Ei sada. Pieni tihku tuli yhdessä kohtaa. Taidapahan mennä nukkumaan. Aamuiset tunnelmat täältä. Se arvattuna tuulee. Nyt varmaan vähän syödä ampalaa ja käydä vähän kävelemässä. Täällä on kyllä niin kova tuuli taas. Loma alkaa lyhentyä. Musta oli huomattu, että venttiilit on avattu ja tyhjätty Mirokissa todennäköisesti. Että täytyisi varmaan hoitaa tuohon ilmaa ja katsoa, että onko sitä vielä ehjii. Kaikkea sitä sattuu, onneksi ei mitään pahempaa. Uskoisin, että ne ei ole ihan ilmaa saa. Ei ole rikottu puukolla ja ainakaan näy mitään. Kun kerran venttiili on poistettu, niin se on tyhjätty varmaan siitä. Oli vähän putsattu, pestyä vähän tätä hellaa ja nyt näyttää hyvältä. Kaikki polttimet toimii. Täällä olisi näitä Ikean koukkuja. Tarttis saada tällä Harjalle koukku pyyhelle, että jos niitä jotenkin asentaisi tähän. Niin, nyt on Harja liimattu. Tää meni vähän viinaan, mutta se on ihan hyvä. Siihen vaan. Ei siisteys suoritettu tältä päivältä. Tuo puristettu, lattia imuroitu rikkaimurilla ja tuolta vähän siivottu. Ihan yleissiisteys rikkaimurin kanssa tässä. Täällä tulee yllättävän paljon roskia matkalla. Katsotaan, jos toi APRS nyt toimisi täältä. Mut täällä on Närpiön toistin kuuluu tähän. Mä voin vaikka näyttää. Otto Heikki Ykkönen Eemeli. Kuuluu kyllä. Kiva klinglong ääni. Pitäisikö leikata semmoista kumimattoa tähänkin? Täältä on niin moneen kertaan tippunut tavarat, niin voisi olla ihan paikallaan semmonenkin suorittaa. Tuli tähän kahvilaan kahvia vähän täältä. Päiväkahvit. Täällä on tämmönen
Olisiko toi tanssilava? Pitäis vähän kiertelee tän. Kyllä toi joku on. Aika isohko. Minäs kattoo ton. Siellä on pitopalvelu tuolla. Kyllä siellä niinku on kaikkea. Siellä on joku lapsikin tuolla sisällä. Disco Unlimited. Minäs tonne tielle kävelee tonne satamaa päin. Tuolla on jotain noita vene, venesäilytyspaikkoja. Tuossa asuu joku. Tuossa on niinku joku autiorakennus. Tuolla on toi itsepalvelukauppa. Voitais mennä siihen. Kattoo seuraavaksi. Täällä on niinku pihapuitteet on aika hyviä. Tähän on niinku kuolleen näköistä. Ei me muuten päästä täältä toisella puolella. Päästäänkö me tosta läpi? Tuolla on niinku tommonen lipun. Siis täällä voi olla tapahtuma. Hei, tuossa lukee tanssi. Joo. Täällä on niinku lipunmaksupaikka. Joo, kyllä tää on sisäänpääsy ja täällä on ollut tapahtuma. Että on niinku, tähän jonotetaan tämmönen paikka. Tässä on joku laiturikin. Minäs käymään siinä kaupassa. Tulin tähän itsepalvelukauppaan. Ja tää on niinku, tossa on niinku maksupääte, tossa on niinku ohjeet. Täältä löytyy niinku koreja, limonaadeja, tomaatteja, pikkuleipiä, paprikaa, kurkkueuron. Se on aika edullinen. Sitten on vapaakananmunia varmaankin. Sitten täällä on pipoja. Sitten täällä on lisäkananmunia, jossa hinta on 5 euroa ja 3 euroa. Sitten täällä on kaloja täällä. Kaloja ja sinappia. Ei vitti avata tuota kauheasti. Sitten tuolla on lisäkurkkuu, 50 senttiä persiljaa. Sitten on lisää pipoja. Sitten on kirja. Katsotaan suomeksi. Tää on niinku tämmönen, että voi lukea sitten kirjoja, kirjasto. Aika mukava pikkukauppa. Tässä oli se kauppa. Se on tää mökki, missä ihan alussa nähtiin, kun tähän tultiin. Tämmönen. Jatketaan vähän tonnepäin kävelyä. Tästä täältä löytyykään. Tulin tähän katselemaan, tähän päätyy. Auto on tuolla. Mä tulin niinku tämmöiseen ryteikköön. Tää on varmaan joku vanha karavan paikka. Vähän siltä näyttää. Harmi, kun tää on tässä kunnossa. Todella harmi. Täällä on niinku ihan oikeasti. Tästä kun tän niinku putsais. Niin. Tästä sais kyllä hyvä. Täällä ei ole kyllä vaan vessoja tai mitään, ja vähän tasottais tätä, niin täällähän olisi 1, 2, 3, 4, 5, 8 paikkaa olisi heti. Ja sitten vaikka tuohon barakkirakennus laittaisi, niin tästä tulisi aika hyvä. Täytyy vähän varovasti täällä kulkea, ettei tiedä onko se yksityisalue vai mikä. Tosiaan tuolla on se paikka. Täällä on venevaajaita ainoastaan. Semisti on ryvettynyt tää seutu. Mä veikkaan kyllä, että tääkin paikka täyttyy, kun tulee tanssit, niin asuntoautoja tänne ihan perälle asti varmasti tulee. Tuossa on jonkun piha. Siellä on trampoliini tossa.
Taas tuossa menee polku. No niin, tultiin tässä. Tuossa on jonkun tontti. Täällä on joku vedellyt Sandelsiikin. Tuolla on pussikaljapussi. Mennään pois täältä. Osakiotellekin. Täällä on porukka käynyt ryyppäässä täällä ihan nurkassa. Kaikkea sitä löytyy täältä. Tosi paljon ryveittynyt. Mä ajattelin, tuossa on muuten toinen asuntoauto tuli eilen ehtoasti myöhään. Menen tonne Kärjessä käymään tuossa. Katsotaan sieltä vähän maisemia. Maisemat on jo aika hyvät tästä. Toki olisi voinut puskaa vetää omalla vastuulla, mutta täällä on ihan järkkytuulis. Itse olisin vetänyt tonne mettää reunaa. Täällä on kyllä komeat aamumaisemat. Nyt ollaan Niemen Kärjessä. Täällä piilossa tuulesta. Tästä niin näkyy, koko kylä näkyy. Ja satama. Tuolla näkyy tuulivoimaloita. Juu, eli me olemme nyt Jägerstares, vai mikä tää on? Eli tuolla Fagersvagen. Me lähdetään rantatietä Kristiinan kaupunkiin. Me otetaan tuo tie tosta ja mennään Närpiön kaupungin läpitte ja no 50 kilometriä matkaa. Ja me ollaan siellä oikein leirintäalueella varmaan yötä. Eli tämmöisessä kuin Pukinsaari Camping. Tässä on ennenkin oltu. Tällaiset näkymät täältä auton edestä. Joka kerta kun käynnistää auto, niin aina pidempään ja pidempään toi laturihihna. Tästä täytyisi kyllä tosiaan tehdä toi huolto. Mutta ei mitään, Kristiinan kaupunkiin ajaminen tästä nyt. Närpiön keskusta. Kyllä, pizzeriaa ja kulttuuriliikettä ja kukkakauppaa ja aikamoinen tuuli oli ajaa tähän. Tätä auto ei pysynyt yhtään niin keskellä tietä, niin olisi kuulunut. Tällainen on Närpiön keskusta. Se on tää yksi katu tässä todennäköisesti. On täällä kerrostalojakin. Katos on tämmöistä. Vähän isompi Tokmanni löytyy. S-Marketti löytyy. Täytyisi käydä kaupassa varmaan jossakin kohtaa. Pitäisikö kahvia hakea jostain täältä? Tuossa on R-kioski hei Närpiössä. Tietyömaa. Auto ajelee keskellä tietä. Aurinkokin vähän pahoittaa. 500 metriä, onko se tämä? Ei. Siinä on lähikuppila. On tää aika iso kaupunki. Kama. Voi olla. Vuossoserissä, mistä me käännytään. Me mennään niinku pikkutietä, rantatietä pitkin mennään. Sinne. Se on joku kunnallistalo. Sairaalakin löytyy. Tai terveyskeskus. Kun matkaa on kulunut 700 metriä, poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Bussistation. Tämmönen tää oli. Siinä se sitten oli. Tää on tämmöstä peltomaisemaa. On tää Närpiö melko isohko. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Seuraavassa videossa lähdetään Kristiinan kaupunkiin. Ja sitten siellä ajetaan vähän ympäri ja tutkitaan leirintäaluetta. Sitten asennetaan se jännitemittari ja asennetaan vähän sen autoon. Ja siinä on semmoista pientä hommaa sitten siinä kohtaa. Muistakaa tykkää videosta, pistäkää kommenttia, hypettäkää ja ei muuta kuin seuraava video pari. Hei hei!